Raamattu kertoo monista Jeesuksen tekemistä ihmeistä. Eräs merkillisimmistä on veden muuttaminen viiniksi. Nykyihmiselle tämä ihmeteko ei avaudu kovin helposti. Se saattaa jopa hämmentää. Miksi Jeesus edistää satojen litrojen viinitarjoilua hääjuhlassa? Jeesuksen ensimmäinen ihmeteko on ladattu täyteen merkitystä. Kiviset vesiastiat, joiden sisällön Jeesus muutti viiniksi, palvelivat juutalaisten häävieraiden uskonnollista puhdistautumista. Jokainen kuitenkin ymmärtää, ettei tällainen puhdistautuminen ulotu kuin ulkoiseen pesuun. Viini on Raamatussa Pyhän Hengen vertauskuva. Ihmisen kivinen sydän voi muuttua vain Pyhän Hengen uudistuksen kautta. Tätä Jeesus on tullut tarjoamaan. Taivaan valtakunta on kuin hääjuhla, jonne pääsevät vain Jeesuksen vereen turvautuvat, joiden sydämen Jumalan pyhä henki on saanut valloittaa uskolla Kristukseen.